Kiitoksia, että olette tullut tänne tai olette avanneet ne verkkoyhteydet. On hienoa vähän lähemmäs. Joo. Ollaanko me lähekkäin? Joo. Me ollaan kumppaneita. Joo. Joo. Ja siis mä oon Matti Mäkelä. Mä oon geriatri Terve THL:ssä. Mä oon RAI-tiimin vetäjä. Ja on tehnyt RAIn kanssa pitkään töitä ja kaikenlaisen muun vertailutiedon kanssa myöskin pitkään töitä. Harriet, kerro, kuka sä oot? Mä oon Harriet Finnesoveri. Mä oon Matin kumppani toisesta organisaatiosta. Mä tuun Helsingin kaupungilta, jossa mä oon kotihoidon ylilääkäri. Ja se tarkoittaa suomeksi sanoen sitä, että mä oon kotihoidon ja asumispalvelujen lääkäreiden esimies. Ja Matin kumppani mä oon sillä tavalla, että mä käytän niitä RAI-tietoja, kun ensinnäkin johtaessani niitä lääkäripalveluja, mutta myös yhteistyössä muiden kumppaneiden kanssa, hoitajien kanssa siinä arjessa. Mä käytän niitä muutamaan muuhunkin asiaan, mutta puhutaan niistä kohta. Mun tausta on se, että mä oon ollut tuomassa RAI-järjestelmää Suomeen ja meidän kumppanuus juontaa varmaan 80-luvulta tai jotain, sieltä. Jossa eri asetelmissa ollaan tehty yhteistyötä eri rooleista ja eri organisaatioista. Huomenta mun puolestani, kiva nähdä teitä. Ja tämän keskustelun tarkoituksena on tehdä eläväksi se, miten tieto ei ole vaan yhden ihmisen käytössä olevaa tietoa, vaan miten siitä yhdessä tehden kumppanuuden kautta dialogisesti voidaan tehdä enemmän kuin miltä se alun pitäen näytti. Mutta se lähtökohtahan on, että me yritetään tehdä jotain hyvää niille meidän asiakkaille. Auttaa heitä elämään sitä elämää, mitä he parhaimmillaan voivat elää kaikkien sairauksiensa ja ongelmiensa keskellä. Ja sitä varten, että he löytää siihen ratkaisuja. Siis on ongelma, asiakkaan ongelma, miten ihmeessä tähän löytyy ratkaisuja. Tavallaan voisi sanoa sillä tavalla, että mehän ollaan osa sitä joukkuetta, joka on sen asiakkaan ympärillä. Jokaisella meillä on jokin oma rooli ja idea on se, että me niin kuin täytettäisiin sen roolin saappaat. Mutta juuri eilen pohdittiin toimijaverkoston erilaisten asiantuntijoiden kanssa sitä, että mitä tämä yhdessä toimiminen on. Se ei voi olla sitä, että jokainen on kaksisuuntaisessa suhteessa vain asiakkaaseen. Ympärillä voi olla kymmeniäkin erilaisia henkilöitä eri rooleissa ja jotka on kumppanit sen asiakkaan kanssa, mutta kun pitäisi olla kumppanit myös toistensa kanssa sen takia, että löydettäisiin yhteinen sävel tämän asiakkaan toiveiden mukaan ja sen mukaan, mikä ylipäänsä on toteutettavissa. Ja vielä sen mukaan, että valitaan sieltä tarpeiden kirjosta se asia, tai ne asiat, jotka ratkaistuna tuottaa sen, että osa niistä muistakin tarpeista ratkeaa sille. Että löydetään niin kuin tavallaan se peruspultti sieltä asiakkaiden tarpeiden alta, ja se menee vaan yhteistyöllä. Joo. Ja yhteistyö on joskus hankalaa, ja nyt otetaan ensimmäinen yleisökysely, ja tässä näin, hei, te olette kumppaneita kanssa. Niin. Ja se kysymys on, minkälaiset asiat vaikeuttaa ja tekee hankalaksi yhteistyötä ja kumppanuutta teidän asiakkaiden kanssa, teidän työtoverien kanssa, teidän pomojen kanssa, teidän jonkun muun organisaation kanssa ja hetken aikaa. Ja tässä
voitte tuolla Screen.io-välineessä antaa palautetta. Mitkä nämä kaikki näistä erilaisista mahdollisista asioista saattaa estää tai vaikeuttaa kumppanuutta asiakkaan kanssa tai työtovereiden kanssa? Ja olkaa hyvä, olkaa aktiivisia. Ja tässä voi olla aktiivinen myös etäosallistujat, ei mitään estettä siihen. Ja sitten me nähdään, miltä tämä esteisyys näyttää kumppanuudelle. Ei jäädä odottamaan sitä tulosta. Siinä on nämä kysymykset. Mahtaako olla... Se vastaa. Mitä siellä pitää tehdä? Mikä olikaan se? Se on se Screen.io. Siellä näkyy tuo STM Screen.io Raidipoli siihen älypuhelimella tai läppärillä tai tabletilla. Kun menee, niin voi ottaa kantaa tähän tällä hetkellä esillä olevaan kysymykseen. Mutta meidän ajatukset siis on, että erilaiset asiat saattaa tehdä tämän vaikeaksi, mutta me ei jäädä nyt odottamaan sitä vastausta. Me katsotaan sitä, mitä te olette vastannut, kun mennään eteenpäin. Ja otatko taas meidän esityksen sinne? No niin. Meillä on yksi haaste, josta Harriet tuossa puhui, että tämä on koko tiimin kesken tehtävää yhteistyötä ja hyvää toimintatapaa, mitä saadaan aikaan. Mutta toinen on, että näillä kumppaneilla, on se sitten asiakas tai se asiakkaan läheiset tai se työtoveri tai se konsultoiva lääkäri, niin mitä me odotetaan siltä? Onko ne odotukset realistisia? Ja jos me koitetaan keskustella siitä, että millä tavalla näitä tietoja voitaisiin käyttää siihen, että odotukset on realistisia. Onko sulla ajatuksia, Harriet, siinä? Joo, itse asiassa koitetaan rajata tämä sillä tavalla, että jos me ajatellaan, että miten RAI-tietoa voitaisiin käyttää, niin meillähän on, jos me lähdetään niin kuin ruohonjuuritasolta ja sitten mietitään organisaatiotasoa ja sitten mennään sinne maakuntatasolle, mistä Rauha puhuu, niin meillähän on siellä aivan ruohonjuuritasolla suhteessa siihen suoraan asiakkaaseen, niin meillähän on yksi sellainen niin kuin pulmapaikka niiden odotusten kanssa, että henkilö ehkä itse voi elää jotakin toista aikaa ja paikkaa, ja silloin sen henkilön oma suu on yksi asia, ja sitten hänellä on äänitorvi, edunvalvontavaltuutettu tai joku muu, mukaan ottaminen tähän tiimiin on tietysti oleellista, ja näillä kahdella taholla saattaa olla eri odotukset. Et kun meidän pitäisi ajatella niitä asiakkaan odotuksia ensimmäisenä, niin voi olla eri odotukset, ja sitten voi myöskin olla eri odotukset esimerkiksi organisaatiolta sieltä ylöspäin, ylhäältä päin sille alatasolle, joka myöskin on tavallaan niin kuin meidän kumppani arjessa. Niin kuin nämä esimies- ja alaisasiat on yksi asia, mutta ne voidaan nähdä myöskin kumppaneina. Meillä on velvollisuuksia eri suuntiin. Ja silloin se kysymys on, että miten me hyödynnetään sitä RAI-tietoa, jonka THL tuottaa siinä arjessa siihen ruohonjuuritason kumppanuuteen. Pitäisikö meidän katsoa, onko tullut vastauksia, ettei puhuta kaikkea pois? Onko meillä minkä verran vastauksia tähän mennessä kertynyt? 33 on vastannut. Siitä näkee jo jotakin, minkälaisia, miten siellä. Ja näyttäisi, että kiire ja työpaine on ensimmäisenä kärkeen nousemassa sellaiseksi, joka estää tätä kumppanuustyötä asiakkaan tai muiden kumppanien kanssa. Nämä muut vaihtoehdot aika tasaisesti, mutta asiakkaan ennakkoluulot ja odotukset, joista me nyt lähdettiin ensimmäiseksi puhumaan, se on vähemmän teidän mielessä ollut kumppanuuden este. Ehkä se on sellainen asia, joka vaan
on realiteetti ja sitten sujuvasti onnistutaan ylittämään. Matti, mä kysyn sulta tässä kohtaa, että mitä itse ajattelet, kun oot täällä THL:ssä töissä ja tämän RAI-tiimin monipuolinen osaaja, niin miten sä miellät kumppanuuden THL:n puolesta meihin kaikkiin, jotka toimitaan siellä kentällä? Kenen kumppani te olette? Sen, joka sitä tietoa tarvitsee. Ja se enimmäkseenhän THL on rakentanut sellaista elävää kumppanuutta johtajien kanssa, pomojen kanssa. Se, miten mä toivon, että tämä kumppanuus paranee, on, että RAI-tiedot olisi ymmärrettäviä. Että ne ei olisi ymmärrettäviä vain jollekin suunnittelijalle tai pomolle, vaan että ne olisi ymmärrettäviä kenelle tahansa. Ja tämä ymmärrettävyys on semmoinen, millä tätä kumppanuutta voisi levittää sinne kaikille RAI-tiedon käyttäjille. No nyt mä voisin tuoda sulle semmoisen ilosanoman, että jos halutaan, jos me kaikki halutaan, me voidaan käyttää sillä yksilötasolla tätä RAI-tietoa, jonka THL tuottaa myöskin siihen kumppanuuteen. Ja mitä mä niin kuin tällä tarkoitan, niin mä tarkoitan nyt niitä asioita, joita mä oon nähnyt tapahtuvan siellä ja täällä ja tuolla ja myöskin omassa yksikössäni. Yksi tapa on sellainen, että katsotaan yksittäistä asiakasta ja eri ammattiryhmät tutustuu siihen arvioon, joka siitä asiakkaasta on tehty, joka on siis täysin yksilön arvio ja toimii niin kuin tiimissä tuottamaan sitä hoitosuunnitelmaa. Se on yksi juttu, mutta se ei ole se, mitä THL tekee. Ja koska me ollaan kumppaneita, niin puhutaan enemmän nyt tästä syystä siitä, miten niitä THL:n tuotteita voi käyttää arjessa. Ja yksi iso asia on siinä, että jokaisella meidän asiakkaalla on joitakin pulmia, jotka pitää ratkaista. Ne on osin lääketieteellisiä, osin niin kuin tämmöisiä psykososiaalisia asioita, joskus eksistentiaalisia asioita. Ne voi olla aika lailla mitä tahansa. Mutta se, että niitä pulmia löytyy, niin nämä THL:n raportit auttaa meitä arjen työntekijöitä hahmottamaan, että missä mittakaavassa juuri tämän henkilön ongelmat on siihen, miten näitä ongelmia esiintyy yleensä tässä väestössä, meidän osastolla, meidän kodissa, meidän organisaatiossa tai Suomessa. Ja silloin ne antaa sellaista taustatukea sille, kun esimerkiksi vaikka oma hoitaja tai osastonhoitaja tai kodin johtaja keskustelee vaikka omaisen kanssa. Omainen tulee tukkas höyryten kertomaan, että kun mun äidillä on nyt tällaisia ongelmia, hänellä on kipuja ja hänellä on sitä ja hänellä on tuota. Ja täällä ei ollenkaan ymmärretä, millaisia haasteita tämän äidin hoito täällä aiheuttaa. Niin THL:n raportit auttaa hahmottamaan, niitä voi tyrkätä sen omaisen nenän eteen ja sitten katsotaan, kattokaas, meillä on tällainen asiakaskunta, meidän osaaminen on kehitetty tälle tasolle, jos me huomataan, että täällä on jotakin sellaista, mikä on aukko meidän osaamisessa, niin me voidaan hankkia sitä osaamista tänne. Mikäs teidän huolenaiheenne nyt näistä kaikista asioista olikaan ja oliko teillä jotakin muuta? Ja mä tiedän osastoja ja paikkoja, jotka toimii nimenomaan näin. Ja ajatelkaa, mikä tilanne on siinä arjessa, kun siellä on erilaisia ihmisiä erilaisine tarpeineen ja yksi omainen höyryää tätä, toinen höyryää tätä, kolmas on tyytyväinen tuohon. Ja sitten keskustelevat keskenään ja me ollaan siinä kiipelissä, että eihän me voida mennä kertomaan, että juu, kun tuolla naapurinukolla onkin nyt tämä asia, että hänellä on aivan erityinen tilanne kuin teidän äidillä taas on tämä. Ei me voida mennä sanoon tällaista.
mutta me voidaan ottaa esiin tämä THL-raportti ja me voidaan pitää jonkun teeman ympäriltä vaikka omaisten ilta tai joku keskustelutilaisuus tai joku tällainen, joka kerää yhteen ja sitten aivan avoimesti pitääkin sanoa, että me ei voida yksittäisten ihmisten asioista keskustella muiden kanssa, mutta me voidaan kertoa, kuinka me näitä asioita yleensä ratkotaan. Ja sitten kuitenkin jokaista kohdataan yksilöllisesti. Sä saat sun vuoron nyt. No niin, mutta siis tällä tavalla siitä syntyy taustoitus sille, että minkälaisten asioiden kanssa me osataan toimia ja että ei tämä ole niin ihmeen erityistä, vaan että tämä on sitä samaa ongelmien ratkomista teidänkin äitinne kanssa kuin muutenkin. Ja samanlainen viesti sitten myös työtovereille, jotka sanoo, että meidän asiakkaat on niin paljon vaikeampi kuin naapurin asiakkaat. Ja sitten nähdään, että joskus on ja joskus ei ole. Meillä oli toinen lista, että kuka on kenen kumppani, ja tästä näin pikkusen jo keskusteltiinkin, että mitä erilaisia kumppanuuksia on. Ja tässä listassa me ei olla kauheasti puhuttu näistä kolmesta jälkimmäisestä. Me puhutaan siitä, että asiakas on aina kumppani, ja siitä jo. Ja aika usein juuri nämä äänitorvet, nämä asiakkaan läheiset, ja siinä on omat vaikeutensa, miten se kumppanuus saadaan toteutumaan. Ja sitten se, että oma pomo ja omat työtoverit on niitä kumppaneita. Mutta sitten millä tavalla strategiset johtajat on teidän kumppaneita, vai onko ne teidän työn vaikeuttajia asettaessaan säästövaatimuksia tai strategisia linjauksia, millä tavalla poliittiset linjaukset toimii. Millä tavalla joku muu palvelun tuottaja, ajatellaan, että te teette kotihoito- tai palvelutalotyötä, niin joku toinen sillä samalla alueella tekevä, joka ei välttämättä ole edes siinä samassa organisaatiossa kuin te, saattaa olla yhteistyökumppani kuitenkin. Ja sitten on nämä, voisiko sanoa, viranomaiskumppanit, joista THL on yksi ja tuottaa juuri näitä valtakunnallisia tietoja ja tuottaa vertailutietoja ja laskee yhteen ja tekee tutkimusluontoista, mutta myös Fimea, Valvira, ministeriö, jotka rakentaa muutoin tätä sääntöpohjaa. Ja sekin auttaa tai rajoittaa sitä, millä tavalla tätä asiakkaan asioita saadaan ratkaistua. Joo, tässä voisi oikeastaan niin kuin pölyttää kuviota sillä tavalla, että jos me ajatellaan klassisesti niin kuin tällaista johtamisrakennetta, niin meidän maassa johtamisrakennehan kulkee niin, että valta on kansalla, jota käyttää eduskunta, jonka käsikassarena on sosiaali- ja terveysministeriö ja sitten niiden alaisena on kaikennäköistä muuta. Tietenkin valtiovarainministeriö ja mitä haluat sanoa, mutta että tavallaan niin kuin ne isot päälinjat tulee sieltä ylhäältä alaspäin, valuu sitten tämän yksittäisen ihmisen tueksi. Ja nyt jos me ajatellaan niin kuin kumppanuutta tällaisessa ylhäältä alas -organisaatiossa, mitä Suomen maa esimerkiksi on, niin se tieto, mitä te keräätte, on ainutlaatuinen tieto viestittäväksi sitä ketjua pitkin ylöspäin niiden tilastojen ja raporttien kautta, mitä THL tuottaa. Mistä muuten tiedetään, mitä ne ihmiset siellä meidän hoidossa tarvitsee? Ei yhtään mistään. Tämä on niin kuin yksi juttu. Ja silloin se, että meillä on eri kerroksia, meillä on yksikkökerros niissä teidän tuottamisjutuissa, meillä on organisaatiotaso, jolloin eri organisaatiot voi katsoa sitten keskenään, että onko meillä samanlaiset haasteet. Ajatelkaa esimerkiksi oikeudenmukaisuutta, miten resurssit jaetaan, miten niistä keskustellaan.
on aika helppoa todeta, että sektori A meidän kunnassa tarvitsee enemmän resursseja, koska asiakkaiden tarpeet on tällaiset, ja sektori B tarvitsee vähemmän resursseja. Sitten voidaan tehdä strateginen päätös siihen, että mihin panostetaan. Ja sitten se kysymys on, ja nyt sun roolisi on enemmän siellä strategisen johdon päässä, kun itse asiassa et toimi pelkästään Helsingin kaupungilla, vaan myös sinulla on tämä maakunnallinen näkökulma, josta aloitettiin. Niin toimiiko se näin? Näytä se, mikä se screenio-tilanne tällä hetkellä on. Mä säästän sun kysymykset, kurkataan. Joo. Ja yleiskuva on ihan samanlainen kuin alun perinkin, nyt siellä on jo 67 vastausta. Siis kiire ja työpaine. Kiire ja työpaine on se asia, joka eniten herättää fiilistä, että ei onnistu tekemään sitä kumppanuutta niin kuin olisi halunnut. Kuuleeko strateginen johto tämän? Strateginen johto kuulee tämän, jos tieto on heidän saatavillaan. Ja tässä me tullaan siihen, että kuinka juuri sinun organisaatiossa, mihin se tieto näistä raporteista menee. Näistä palautteista, jotka te olette kerännyt ihmisiltä, joita varten me koko sakki, koko tämä lauma, joka seisoo täällä, me ollaan meidän asiakkaita varten. Mihin se tieto menee, ja jos ei se strateginen johto saa sitä tietoa käyttöönsä, he eivät myöskään voi käyttää sitä. Mutta mä haluaisin tästä kumppanuudesta sanoa, mennään sinne maakuntaan ihan viimeiseksi, mutta mä haluaisin tästä kumppanuudesta sanoa sellaisen asian, joka vähän kopasee niitä maakuntiakin. Mutta että tästä mä paljastin niin kuin pienen osan siitä, mitä mä teen, ja tai ehkä kolmasosan siitä, mitä mä teen, ja yksi kolmasosa siitä, mitä mä teen, on ostopalvelujen kanssa yhteistyön tekeminen. Eli tällä hetkellä kunta saattaa ulkoistaa palveluja. Te varmaan kotihoidon ja palveluasumisen työntekijöinä tiedätte, että kunta saattaa ostaa yksityisiltä ja säätiöiltä erilaisia palveluja. Ja yleensä se pelisääntö kulkee niin, että se kunta tai se kuntayhtymä edellyttää, että hoito, hoiva ja huolenpito on saman arvosta itse tuotettuna toimintana, siis henkisesti, fyysisesti, eettisesti ja hoidollisesti, saman tasosta, saman arvosta, saman laatusta, riippumatta siitä, toimitetaanko se hoito ja hoiva kunnan omana toimintana vai ostopalveluna. Ja silloin siinä tilanteessa, kun käytettävissä on nämä vertailuraportit, joita te tuotatte ja jotka puolen vuoden välein päivittyy, niin päästään keskustelemaan siitä, että mitä se hoito ja hoiva ja huolenpito on. Ja sitä kautta päästään myös keskusteluun tästä kiireestä ja työpaineesta, mikä on. Ja meillähän on kaikilla se joku pelikenttä, jossa me toimitaan, jossa meillä jokaisella on jokin rooli. Ja sen roolin täyttämiseksi voi käyttää näitä tietoja siten, että siitä omasta roolistaan valottaa, että mitä merkitsee noihin tarpeisiin vastaaminen juuri siinä hiekkalaatikon osiossa, jossa itse olen toimimassa. Tämä on niin kuin yksi asia, joka on nyt jo olemassa. Jos me mennään maakuntiin ja nyt päästään siihen, mitä se rauha puhuu, niin meidän pitäisi ja hallituksenkin tavoitteena on yhdenvertaisuus ja tasapuolisuus ja oikeudenmukaisuus niin, että kukaan ei jäisi syrjityksi. Asiakkaista nouseva tieto kertoo sen, miten asiakkaille käy. Ja se on vähän enemmän niin kuin uskon asia, jos me mennään ja otetaan emäntäasioja ja kerrotaan, että musta nyt tuntuu, niin kuin, että meillä täällä Yläpihniössä on nyt kyllä niin erikoista ja meillä on paljon vaikeampaa kuin kellään muulla. Jos ei ole mitään dokumenttia sitä vastaan ja sitä tukemaan, niin on hirveän vaikea sanoa, kun on Yläpihniö, Alapihniö ja Keskipihniö ja kaikki väittää sitä samaa asiaa. Kun meillä on asiakkaista tuleva tieto, niin me seistään tukevalla pohjalla. Ja kun se päivittyy, niin me nähdään
muuttuuko keskimäärin nämä asiat? Tuleeko meille erilaisia asiakkaita? Miten meidän valintaprosessit toimii? Miten meidän SAP-prosessi toimii? Toimiiko se niin kuin me ollaan ajateltu ja toimiiko se näiden ihmisten parhaaksi? Matti, tätä kuultuas, niin mitäs me tarvitaan lisää? Minkälaisia raportteja täältä pitäisi vääntää? Onko meillä kaikki ne raportit olemassa, mistä me kaikki hyödytään? Vai onko jotain sellaista tietoa, mitä meidän pitäisi laskea lisäksi? Joo, kyllä. Kyllä on kyllä jotain tietoa, mitä pitäisi laskea lisäksi, mutta itse asiassa toi on yksi kuva siitä, millä lailla hyvä kumppanuus keskustelu toimii sen päättäjän, siis teidän tai teidän pomojen tai strategisten johtajien ja sitten toisaalta THL välillä. Hei, mitäs tietoa me tarvittaisiin lisää? Ja sitten se vastaus tulee pikkusen vastapallona takaisin, että niin, mistä on sijasta, mitä te haluatte sillä tiedolla tehdä? Ja sitten katsotaan, että mitä sille voidaan tehdä. Mutta on kaksi isoa asiaa, jotka on tähän asti aika lailla puuttuneet, no siis kolmekin iso asia, yksi niistä on juuri se kiire ja henkilöstömitoitukset, ja niitähän ei suoraan siitä RAI-tiedosta saa. Onneksi niitä saadaan jonkun verran sitten vanhuspalvelujen tilan erillisestä kyselystä, siitä kuullaan tänään vähän myöhemmin lisää, ihan tuorettakin tietoa. Ja se alue on siis myöskin THL:n hommia ja auttaa asiaa eteenpäin. Se toinen mun silmissäni hyvin tärkeä on se, että mitäs ongelmia me ollaan ratkaisemassa. Mikä on se asiakkaan tavoite ja ongelma ja toive ja odotus, mitä ollaan ratkaisemassa. Ja nythän uusissa RAI-välineissä sitä kysytään. Me ei vielä olla sitä kyetty raportoimaan, ja se on iso asia. Ennen kuin mennään tuonne, niin saanko mä ottaa kiinni sun yhdestä pallosta, jonka sä heitit, että niin, että meillähän on THL:ssä kaikennäköisiä muitakin tiedonkeruita ja kyselyitä. Meillähän on Hilmo, joka on koko maan kattava, ja sitten on näitä just teidän yksikön asioita. Ja tässä mä tulinkin siihen niin kuin jatkoksi, kun mä kysyin, että no mitäs vielä pitäisi, niin mitä ajattelet, että saataisiko näistä muista ja raita yhdistelemällä jotakin sellaisia indikaattoreita ja tietoja, jotka syntyisikin usean tiedonkeruun seurauksena niin, että me voitaisiin niitä käyttää? Jos mä sanon yhden esimerkin, kun mä oon nyt häärännyt sitten yhdellä pikkusormella myöskin palliatiivisen hoidon kehittämisessä. Ja kun me sieltä katsottiin teidän tilastoja vanhuspalvelujen tila kyselystä ja sitten RAIsta, niin heti tuli mieleen tällainen kuin saattohoidon osaaminen, jota kysytään kaikilta. Ihan yhtenä esimerkkinä vaan, josta on maata kattavia lukuja, ja joka me voitaisiin panna niin kuin tämmöiseen mankeliin kaikille, ja jokainen katsoisi sitä raita vasten, niin kuin mitenkäs näillä ihmisillä, jotka on elämänsä loppuvaiheessa. Mä toivon, että kaikki on niin paljon sisällä RAIssa, että heti saa kopin tästä, kun mä sanon, että ne asiakkaat, jotka meillä on hierarkkinen ADL 5-6 ja CPS 5-6, ehkä 6, joilla on kognitio mennyt, joilta on toimintakyky mennyt ja perussairautena on kuolemaan johtava sairaus. Miten osataan nämä hoitaa, miten vastataan heidän haasteisiinsa, ja siitä saisi hyvän syötön sieltä vanhuspalvelujen tila. Milloin me nähdään tällaista yhdistettyä supertietoa? Itse asiassa osa siitä nähtiin jo. Eli siis tämä ei ollut maksettu puheenvuoro, tämä mitä Harriet tässä kysyi, vaan tässä pieni palanen tästä elämän loppuvaiheen hoidosta on itse asiassa julkaistu Lääkärilehdessä nyt toukokuussa, ja tästä poimittiin siitä artikkelista muutama numero, millä tavalla juuri nämä elämänsä loppuvaihetta elävät ihmiset, miten heidän kivuliaisuutta osataan kohdata erilaisissa ympäristöissä ja miltä se Suomen maassa näyttää. Ja tältähän se näytti, että päivittäistä kipua asumispalveluissa asuvalla
tällä tavalla elämänsä loppuvaihetta viettävällä neljäsosalla laitoshoidossa, eli terveyskeskussairaaloissa, vanhainkodeissa olevilla raja-arvioidulla. Pikkusen pienempi se päivittäisen kivun määrä, mutta sitten taas kipulääkitysten määrä on selvästi suurempi. Voisiko ehkä olla jotain yhteyttä sillä, että tehokkaalla lääkityksellä saadaan päivittäistä kipua pidettyä hallinnassa? Tämä oli oikeastaan se, millä tavalla tätä tietoa niin kuin tutkimuksellisesti on sitten käytetty. Ja nyt kun toi seisoo toi tieto tossa, mun täytyy oikein katsoa mitä siellä seisoo, just kun se seisoo toi tieto tossa, niin on aika helppo mennä tästä niin kuin palvelurakenteen keskivaiheelta. Tehostettu palveluasuminen yleensä ja vanhainkotiasuminen yleensä. Kumppanuus ja osallistuminen ajatuksella ylös esimerkiksi lainsäädäntöön ja kysyä heiltä, millä tavalla me voitaisiin aikuisten oikeasti helpottaa sitä, että palveluasumisessa reseptit ja lääkkeet olisi helpommin asiakkaiden saatavilla. Nythän me ollaan siinä tilanteessa, mä nyt puhun tässä lääkärin suulla, kun mä lääkäritoimintoja ohjaan, mutta mehän ollaan siinä tilanteessa, että kun vanhainkoti muuttuu palveluasumiseksi, niin jokaiselle kirjoitetaan omat reseptit. Ja mä oon itse elänyt sitä ajankohtaa, jolloin minun lääkärini on istunut vanhainkodissa ja kirjoittanut 60 ihmiselle laakista morfiinireseptit. Elämän loppuvaihetta varten, koska ne täytyy kirjoittaa erikseen, kun yhteistä apteekkia ei saa olla. Ja mä vaan sieluni silmillä näen, kuinka Avia, Fimea ja Valvira kaikki pudottaa leukansa, kun ne katsoo tilastoja, että mikä toi tommonen lääkäri on ja mihin katukauppaan nämä lääkkeet päätyy, joka on yksi asia. Toinen puoli tästä samasta asiasta on se, että tässä täytyy, niin kuin, jos me verrataan esimerkiksi palveluasumista ja laitosasumista keskenään, niin palveluasumisessa ja kotihoidossa, kummassakin, täytyy ennakoida asiat aivan toisessa mittakaavassa kuin tuon laitoksen tai sairaalan puolella. Ja siinä kohtaa me tullaan taas tähän RAI-tietoon, jossa on sekä se yksilötaso että sen yksikön taso. Meidän pitäisi saada koppi hyvin varhaisessa vaiheessa niistä ihmisistä, joille koska tahansa voi tapahtua joku sellainen sairauskohtaus, että perjantai-iltana kello 18 vuorossa oleva hoitaja tietää, miten hänen tulee toimia. Tehdäänkö niin, että annetaan sitä kipulääkettä ja reseptit on valmiina, vai tehdäänkö niin, että pakataan henkilöambulanssi ja lähetetään pää tutkittavaksi ja katsotaan, onko siellä vuotoa tai jotain muuta. Nämä on jo sitten niin kuin askelta pidemmälle. Eli siis tässä asioita järjestelevä johtaja ottaa kopin siitä kysymyksestä, joka herää näistä numeroista. Miksi asiat on näin ja mitä sille voisi ja pitäisi tehdä? Eli mä olin nyt lainsäädäntötasolla. Sä olit lainsäädännön tasolla, mutta myöskin siinä tasolla, joka sanot, että nyt meidän lääkärikunta teette tällä tavalla ja huolehditte, että tämä asia toimii ja annat ohjeita sinne hoitajapuolelle, että tehkää niitä ennakoivia suunnitelmia ja rakentakaa sellainen toimintakäytäntö, että meillä on tämä suunnitelma käsissä. Eli siis saanko mä lisätä tuohon yhden niin, jutun vielä? Sitten vielä yksi taso tässä on se, että jota mä en yhtään vähättelisi, niin on se, että kun me katsotaan näitä lukuja, niin me myöskin mietitään se, että meidän osastolla on tällainen ja tällainen vaikka asiakasprofiili, jos näin halutaan sanoa, tarveprofiili, josta te tuotatte tuloksia. Osataanko me varmasti? Miten me koulutetaan meidän väki? Osataanko? Onko meillä joka vuorossa myöskin yöllä selvät prosessit sille, kuinka me toimitaan? Ja siis se kysymys, mikä tämmöinen tieto tuottaa, mahdollisesti myös, mikä tulee sieltä ruohonjuuritasolta siitä työntekijäkokemuksesta. Tämä voi sitten herättää ratkaisuja siellä johtajapäässä, että niin, mehän voidaan tehdä tämä paremmin. Tehdäänpäs asiat paremmin ja sitten löytää siihen jotain sellaista, joka
jonka jälkeen nämä numerot päivittäisestä kivusta olisi kaiken kaikkiaan pienempiä. Tämä, muistatte, tämä ei ollut nyt koko asiakaskunta, vaan tämä on juuri ne elämänsä loppuvaihetta elävät, joilla voi olla jopa vähän vaikea nähdä, että sitä kivuliaisuutta on, ja sekin on sitten oma asiansa, että huomataanhan me se, mutta luotetaan siihen, että te huomaatte sen, ja se on kirjattu ihan oikein. Mä sanoin jossain kohtaa siinä, kun me aloitettiin tämä keskustelu, niin mä sanoin sitä, että te teette aivan mielettömän arvokasta työtä sillä, että te tuotatte mahdollisuuden kuulla asiakkaan ääntä. Mutta sitten se, mitä tietenkin joutuu tässä miettimään, on, että tämä asiakkaan ääni, jota te tuotatte, niin sehän tulee niinku teidän välittämänä tavallaan, koska te teette ne havainnoinnit ja te kirjaatte ne havainnoinnit. Mutta Matti, mitenkäs suoraan asiakkaan ääni? Joo, sehän asiakkaan ääni suoraan RAI-tiedossa ei ole tullut kauhean paljon esiin. RAI-arvioinnissa on joitakin kysymyksiä, joissa on suoraan kysytty asiakkaan itsensä ilmoittamaa oireilua. Ja sitten on kysytty, kuinka moni asiakkaista on itse osallistunut siihen arvioinnin tekemiseen, joka on vähän niin kuin sen haarukoimista, että kuinka moni on niin kuin siinä kumppanina siinä suunnittelun prosessissa. Mä otin tähän näin käyrän, miten on viime vuosina muuttunut niiden asiakkaiden osuus. Nämä on kotihoidon asiakkaita ja kotihoidon asiakkaista vielä sellaiset, jotka ovat uusia asiakkaita ja ensi kertaa arvioituja. Miten moni niistä on osallistunut itse siihen arvioinnin tekemiseen. Ja kyllä se on tuolla vähän yli 30% ne, jotka eivät osallistuneet, ollut siellä 2014 koko Suomen maassa, ja se on nyt siellä neljäsosa enää sellaisia, jotka eivät osallistu. Ja sitten muutama esimerkki alue, pari kuntaa ja Helsingistä yksi alue, jotka on muuttaneet toimintaansa tässä aika radikaalisti. Ja tämä tarina kertoo siis sitä, että asiakkaat otetaan aiempaa paremmin. Matti, miten päin nuo luvut nyt menee? Nämä menee niin päin, niin kuin RAI-laatuindikaattorit tuppaa menemään, että suuri luku tarkoittaa huonoa tulosta, ikävää tulosta, siis sitä, että asiakas ei ole osallisena. Siis osuus kotihoidon uusista asiakkaista, jotka eivät osallistuneet arviointiinsa. Joo, joten alaspäin suunta on hyvä suunta. Saihan kaikki kopin tästä. En kauheasti sitä puhunut, koska se on tavallaan tuttua RAI-kieltä monille, mutta piti varmistaa. Piti varmistaa ihan oikein. Siis asiakkaan osallisuus, voidaan väittää, on paranemaan päin, ja mitäs me sillä asialla sitten tehdään? Tämä on ollut yksi johtamisen kohdeiksi, niin on aika monet sanoneet, että ottakaa se asiakas mukaan. Vanhuspalvelulakikin sanoo, että pitää tehdä yhteistyössä asiakkaan kanssa. Kyllä. Kaikenlaiset asiat sanoo, että tehkääpäs kumppanina. Ja tässä tullaan siihen, että sitten kun meillä on kaikki tämä tieto, niin me voidaan tuoda näkyville myös se, että meidän asiakkaista X%, kotihoidossa vähän pienempi prosentti, mutta näissä asumispalveluissa jopa puolet, on sellaisia, joilla on todella suuria vaikeuksia tulla ymmärretyksi ja ilmaista itseään ja omaa tahtoansa kysyttäessä. Se saattaa tulla, popsahtaa se heidän toiveensa siellä arjen keskellä. Mutta silloin, jos hänet istutetaan tuoliin ja tehdään kysely, niin hän ehkä elää vuotta 1940 tai vuotta 1960 ja ajattelee minuuttaan ja toiveitaan niin kuin niiden silmälasien läpi. Ja silloin yksi iso haaste meille kaikille onkin se, että mitä tämä asiakkaan kumppanuus, mitä se merkitsee
ja se yhteinen suunnitelma silloin, kun henkilön CPS on 4, 5, 6 tai jotakin, tai ehkä 3kin joskus riippuen ihmisestä, mitä se merkitsee. Ja se on sellaista asiaa, joka kumppanina, kun me ollaan kumppanuuksia ja mietitään, miten niin kuin asioita suunnitellaan ja milloin on hyvä onnistuminen ja milloin on kehitettävää, niin se kuuluu kumppanille, meille, sinne ruohonjuuritasolle ja teille kumppanina kuuluu pitää sitä peiliä. Tuossa on yksi peili. Niin. Ja sitten kun peilistä näkyy kuva, johon ollaan tyytyväisiä, niin sitten tietysti levitetään sitä hyvää käytäntöä, ja sitten kun ollaan sitä mieltä, että ups, pitäisiköhän tässä näin peiliin katsoa ja painoa pudottaa, niin sitten sen kanssa tehdään jotakin. Älä nyt tosta puhu. Mutta Matti, asioita voi kysyä asiakkaalta myös suoraan. Joo. Ja RAI-järjestelmässähän on olemassa näitä kyselyjä, jotka on tätä henkilön omaa käsitystä omasta elämänlaadustaan ja siitä saamastaan hoidon laadusta. Ja näitähän kysymyksiä on esitetty. Täällä saattaa olla ihmisiä, jotka on ollut mukana näissä piloteissa. Sitten oli se teidän ASLA-kysely. Joo. Ja näin poispäin. Ja nyt mun kysymys sinulle on oikeastaan tästä taustasta kummuten, että jos mä ajattelen omaa kotipesääni Helsingin kaupunkia, niin meillä ollaan näiden eri putkien johdossa ja strategisessa suunnittelussa viimeinen vuosi puhuttu erityisesti tästä asiakkaan asiakaskokemuksesta ja siitä, että miten hän saa äänensä, oman äänensä ihan itse kuuluville. Ja silloin mun kysymys sinulle on, että koska me saadaan RAIn kylkeen nämä asiakaskyselyt niin, että me voitaisiin siellä ruohonjuuritasolla käyttää teidän raportteja siitä, että meneekö asiakkaan mielestä hyvin vai huonosti tähän meidän omaan yksilötasoiseen hoidon suunnitteluun, mutta ehkä yhdelle kumppanille kertomiseen, ja se on media. Kun me ei voida yksittäisen ihmisen asioita mennä medialle ruotimaan, ne saa väittää, kenen suulla niitä huvittaa, ihan mitä niitä huvittaa. Ja silloin meillä pitäisi olla joku väline, jolla me tietosuojaa rikkomatta myöskin tuotas valtaosa meidän asiakkaista näkemys meidän sille kumppanille, ehkä myöskin meidän poliittiselle, paikalliselle päätöksentekijöille. Matti, koska tulee? Panit pahan. Se ei tapahdu ihan nappia painamalla, vaikka kysymyksiä on totta kai, mutta se kysymysten keräämisen rutiinit pitää olla. Ja sitten pitää olla se muullakin tavoin varmistettuna, että siitä tulee, sanotaanko, valtakunnallisesti haluttua tietoa. Mä tiedän tämän tarpeen. Se olisi hyvä, kun siihen voitaisiin sanoa, että se tulee ensi vuonna. Sitä mä en voi sanoa, ja se ei ole pelkästään RAI-tiimistä kiinni ollenkaan. Se on hyvä, että tarve tunnistetaan myös siellä, ja toivottavasti siitä syntyy sitten ratkaisuja, jotka nostaa sen asiakkaan äänen kuuluville. Mä haluan yhden asian sanoa maakunnista, saanko? Saat. Mä kiersin maakunnat tänä keväänä, ja mä en tyhjennä tätä ämpäriä, mutta mä toivon, että tämä jää teille niin kuin mietittäväksi. Useat maakunnat on tarttunut hallituksen I&O-hankkeista, näitä ikäihmisten ja omaishoidon kehittämishankkeista, niin siihen sisältyvään keskitettyyn alueelliseen keskitettyyn asiakasohjausjärjestelmään, siis tähän Kaapoon. Ja siinä kohdassa, kun asiakasohjaussysteemit pannaan paikoilleen, meillä on iso määrä toimijoita, organisaatioita, järjestäjää, tuottajaa, ja se on sellainen mankeli, jossa kumppanuus
tulee nousemaan arvoon arvaamattomaan. Ja jos te ja me ja te yhdessä saadaan tähän järkevä mittarijärjestelmä, seurantajärjestelmä ja asiakkaiden tarpeiden esiin tuova järjestelmä, niin meidän kumppanuus, meidän kuntatasolla ja maakuntatasolla oleva kumppanuus astuu ison harppauksen eteenpäin. Tämä oli mulla sydämellä. Kiitos. Ja huolehditaan, että tämä asia menee eteenpäin, mutta mä nyt haluaisin käyttää hiukan hetkeä, otetaan uusi kysely teille. Nyt nimittäin tässä ei ole pelkästään niistä vaikeuksista kysymys, vaan siitä, että tehän teette sitä hyvää työtä. Ja siellä on löytynyt yhdelle ja toiselle asiakkaalle jokin sellainen ratkaisu, joka ei ollut ilmiselvä ratkaisu, mutta joka ratkaisi jonkun ongelman. Ja teki mahdolliseksi hänen jatkaa elämänsä joko siinä omassa kodissaan tai siinä palveluasunnossa, missä hän on elänyt, vaikka se näytti vaikealta. Ja mä oon ihan varma, että useimmilla teistä on kokemuksia tästä ja on mielessä asiakkaita viime kuukausina, viimeisen jonkin ajan kuluessa. Että niin, siinä löytyi ratkaisu. Kuka oli avaintekijä? Tai ketkä oli tekijöitä, jotka toi näitä ratkaisuja esiin? Jotka hoksas, että hei, tämähän voisi tehdä toisin. Ja katsotaan, minkälaisia kokemuksia teillä on ollut tästä asiasta. Mutta mä haluan palauttaa tämän keskustelun näistä tästä kumppanuudesta ja dialogista siihen, että tarkoituksena oli tosiaan löytää ratkaisuja, jotka auttaa sitä asiakasta. Totta kai niiden pitää sitten myös tuntua asiakkaasta oikealta ja herättää sitä kokemusta, että kyllä minä sain sen, mitä tarvitsinkin. Ja se sitten vastaa kyselyyn toivottavasti kiittäen. Niin kuin itse IS tiedetään näistä jo toteutuneista asiakaskyselyistä, että suurin osa sanoo, että palvelu on just sitä, mitä me halutaankin. Mutta ennen kaikkea, että löytyy se ratkaisu, että elämä voi jatkua. Ja tämän aikaansaaminen, sen tiedon aikaansaaminen, että kuinka hyvin me on löydetty ratkaisuja, se on minusta ainakin yhtä lailla tarpeellinen haaste. Se olisi yhtä tärkeä näytettävä, että lisääntyvässä määrin siellä yläpihniössä ja ala ja keski. Ja ala ja keski paremmin kuin sitten jossakin muualla vertailukohteessa on löydetty keinoja auttaa vaikkapa niitä elämänsä loppuvaihetta eläviä kivuliaita ihmisiä tai niitä, jotka sairaalasta kotiutuu ja tarvitsee kuntoutusta tai jotakin muuta. Onko meillä nyt vähän yli 50 vastausta saatu tähän ja miltä siinä vaiheessa näyttää se, että kaikkein tärkein ratkaisuresurssi on se hoitaja. Ainakin teidän tähän kokemuksessa. Ja saanko mä tähän laittaa toisen siemenen niin kuin sinne mieleen. Silloin se yksi isoista asioista on nimenomaan se, että hoitajalla pitää olla kaikki se mahdollinen tieto, joka ylipäänsä on olemassa mitään ratkaisuja varten. Ja millä varmistetaan se, että sillä tärkeimmällä henkilöllä asiakkaan hyväksi toimimisessa ja myöskin luovien ratkaisujen löytämisessä on tämä tieto. RAI-tieto on yksi näistä tiedoista ja se on aivan älyttömän oleellinen tieto, koska todennäköisesti arjessa ne päätökset menee myöskin. Se on se hoitaja, joka siellä suurimman osan näistä asioista ratkaisee. Totta kai sitten sijoitusratkaisut voi olla niin kuin oman järjestelmänsä mukaisia ja ne voi olla niin kuin suuria ratkaisuja nekin, mutta että olipa se taho mikä tahansa, että se tieto on käytettävissä ja ne mahdollisuudet on käytettävissä. Ja sitten tämä, mitä sä Matti sanoit tästä ratkaisusta, niin ei ole olemassa ratkaisujen keittokirjaa. Sellaista ei ole.
Mäkin olen ollut näillä RAI-foorumeilla siis siitä saakka, kun nämä alkoi vuonna 2000, kun me pidettiin ensimmäiset. Ja aina silloin tällöin popsahtaa esiin se, että no kuinka tässä tilanteessa tulee toimia. Tilanteet on hirveän yksilöllisiä. Meillä voi olla perusperiaatteita ja linjoja, me joudutaan aina meneen siihen yksilöön. Ja sen takia sen hoitajan arvo on yli kaiken muun. Mutta itse asiassa näistä vastauksista näkyy se toinenkin asia. Että se hoitaja on sen ratkaisun löytäjä sittenkin vain puolessa tapauksista. Ja toisen puolen ratkaisuita tuottaa joku muu. Ja siellä on se asiakas ja hänen läheisensä siinä itse asiassa se tiimi, joka eniten tuo niitä, että hei, tämähän voitaisikin tehdä toisin. Ja silloin me voitaisiin niin kuin käännähtää takaisin sinne. Mulla oli mun puheissa aikaisemmin esimerkki siitä, kuinka omainen tulee päähöyryten ja ahdistuneena toivomaan jotakin sitä, tätä tai tota. Arjessa meidän paras kumppani on todella se omainen. Ja se dialogi, kumppanuuteen kuuluu dialogi, ei sanelu. Se dialogi siitä, että miten hän ne asiat näkee, on sillä tavalla haastava, että arjessa laki suojaa asiakkaan oikeuksia, jos te tavaatte sitä lakia, myöskin lakia edunvalvontavaltuutuksesta, niin se tilanne menee niin, että diagnoosit tekee lääkäri, vaikka olisi minkälainen edunvalvontavaltuutus, ja hoidon määrää lääkäri, vaikka olisi minkälainen edunvalvontavaltuutus, ja tämä omainen saa tuoda sen tiedon esiin, minkä hän ajattelee ja tietää olevan sen asiakkaan tahto. Mutta tämä menee iloisesti sekaisin siellä arjessa. Monet omaiset kuvittelee, kun on edunvalvontavaltuutettuja, että minä nyt sitten päätän kaikista näistä asioista ja minä olen potilaan ja asiakkaan asianajaja, jonka velvollisuus on tonkia jokainen ripsahdus, joka siellä arvessa tapahtuu. No, voivat tietenkin tehdä niin, voivat olla tekemättä niin, mutta että nämä ammattiroolit ei muutu siitä. Hoitaja pysyy hoitajan professiossa, lääkäri pysyy lääkärin professiossa. Me tiiminä tarjoamme yhdessä sitä hoitoa ja hoivaa, ja jos sitten se asiakkaan edustaja, vaikka edunvalvontavaltuutettu, on sitä mieltä, että asiakas ei juuri tätä toivoisi, meidän velvollisuus on tarjota jotakin muuta. Ja tämän dialogin onnistuminen näkyy hirveän hyvin kanteluissa, onnistuu tai ei onnistu. Ja mä voin Helsingin kaupungin osalta sanoa, että vanhuspalveluiden lääkäreihin koskettavat kantelut tulee kaikki mun kautta. Ja mä oon 3 vuotta niitä kattonut. Ja siellä on meidän asiakaskunta on semmoinen 7-8 000 asiakasta. Ja kanteluita tulee semmoinen, niin kuin, kun mä laskin sen, niitä tulee 1-2 per kuukausi niin kuin tällä asiakaskunnalla. Eli vähän yli 12 per vuosi. 7000-8000 ihmisestä. Se on hyvin vähän. Ja ne kantelut, jotka tulee, niin mä voin sanoa, että kun mä oon niitä vähän analysoinut ja katsonut, ne on lähes kaikki kiinni kommunikaation epäonnistumisesta, ei siitä. Siellä on 2 joukossa sellaista, josta mä ajattelin, että joo, että nyt tässä kävi kämmi. Mutta kaikki muu on kommunikaation epäonnistumista. Eli kun me tullaan tuohon kuvioon, mikä tuossa äsken oli, jossa tärkein on se hoitaja ja toiseksi tärkein on se asiakas tai se omainen, mutta omaisen kuuluu olla asiakkaan edustaja, että me voidaan ajatella niin, että se on se omainen. Niin tässä me tullaan siihen kumppanuuden perussääntöön, joka tuossa äsken vilahti. Me ollaan tasa-arvoisia, meillä on roolimme. Mutta me kuullaan ja me keskustellaan. Ja kun me toivotaan THL:ltä jotain meidän kumppanina, niin me voitaisiin miettiä sitä, että miten tärkeinä joitakin asioita pidetään. Ja silloin kun asiat on tärkeitä, niille löytyy myös rahoitus. Joo. Mä vaan mainitsen, ei jatketa siitä sen enempää, se kolmas
oli kyllä, että vaikka meillä kuntoutusammattihenkilöitä on aika vähän näissä meidän palvelutaloissa ja kotihoidossa, niin he kuitenkin oli tärkeä resurssi tässä ratkaisujen löytämisessä ja pidetään se mielessä. Nyt meillä olisi aikaa kysymyksille, minkälaisia asioita te haluatte esiin nostaa tai haastaa meitä tähän kumppanuuskehittämisen, kumppanuusjohtamisen dialogissa. Vai otetaanko ensin tuolta viestiseinältä, jos luetaan sieltä sopii pari ääneen. Siellä oli tämmöinen, näytätkö sinä vähän siitä sen? Eli tämmöinen kysymys tai kommentti ehkä. Ja nyt se taas hävisi. Tässä kysymys, ettei haskata. Joo, no nyt, joo. Loppuvaiheen elämän lääkkeellinen kivunhoito on edistynyt. Miten kehitymme lääkkeettömien hoitojen toimintakykyä kohentavien tekojen saralla jo varhemmin? Postponing immobility. Miten me kehitymme lääkkeettömien hoitojen ja toimintakykyä kohentavien keinojen saralla? Joo. Siis ota sinä. Mä voin ottaa kopin tästä. Ensinnäkin niin yksi asia, mitä kannattaa tehdä, niin jos ette yleensä käy, niin käykää terveysportissa katsomassa vähän, mitä kroonisen kivun hoidosta sanotaan. Se on yksi semmoinen asia, jota on tässä päivitetty ja josta, niin kuin, josta me tiedetään aika paljon. Ja nyt kun on seurannut tätä hoidollista kehitystä, niin tässähän kulkee niin kuin oikeastaan kaksi sellaista suurta linjaa, joista yksi linja on se, että mikä on se kehossa tapahtuva kipuärsytys, joka kuuluu akuuttiin kipuun ja kuinka me hallitaan se. Ja jossa silloin, kun meillä on vaikeasti muistisairaat ihmiset, joihin ei niin kuin nämä seuraavaksi tulevat asiat välttämättä tehoa, niin me ollaan hirveän usein sen lääkehoidon edessä. Mutta tämä somaattinen kipu on yksi asia. Toinen asia on pitkäaikaisessa kivussa on se, että sehän istahtaa tuonne korvien väliin. Ja silloin nämä kroonisen kivun hoitoon kuuluvat linjat aika paljon nojaa siihen kivun hallintaan. Eli sen hyväksyntään, että minulla on pitkäaikainen kipu, minä ehkä elän vuosia, ehkä loppuelämäni, kaikki ei elä, mutta ehkä loppuelämäni tämän kivun kanssa. Ja sitten tehdään fyysisesti ne temput, mitä voidaan, mutta kivun hallintamenetelmät on noussut näissä uudemmissa suosituksissa aika suureen osaan. Ja puhutaan mindfulnessista ja erilaisista tämmöisistä menetelmistä, joilla opitaan elämään sen kivun kanssa. Ja tämä on niinku se avain niihin lääkkeettömiin hoitoihin. Mutta sitten meidän pitää heti katsoa meidän asiakkaita. Ja meidän asiakkaat ei ehkä kykene, valtaosa heistä ei kykene omaksumaan näitä tällaisia menetelmiä, jotka edellyttää niinku aika hyvää kogniitiota ja sitä toistuvaa vuorovaikutusta. Ja tässä se kumppanuus nousee aivan arvoon arvaamattomaan. Et niin kuin parhaat näytöt pitkäaikaisen kivun hoidosta ja hallinnasta on nimenomaan pitkäaikaisilla henkilösuhteilla sen hoitavan tahon ja tämän henkilön kanssa. Mutta tämä on vain osa meidän asiakaskunnasta. Ja silloin me tullaan siihen, mitä tuossa kysyjä niin kuin tietenkin perään kuulutti, että onko sellaisellakin ihmisellä niin kuin mahdollisuus toipua, jolla se pitkäaikainen kipu on ja niin kuin toipua sillä tavalla, että se toimintakyky säilyy. Ja silloin meidän täytyy olla niin kuin kekseliäitä ja käyttää näitä ei-lääkkeellisiä kylmä, kuuma, liikunta, hieronta, venyttely, kosketus, musiikki, näitä menetelmiä, jotka täytyy sitten räätälöidä yksilöllisesti. Ja meidän iso ongelmahan tässä asiakaskunnassa, jotka ei kykene näitä kivun hallintamenetelmiä itse sillä tavalla hallitsemaan sen kognitionsa takia, niin meidän iso ongelma on myös se, että mehän joudutaan tulkitsemaan sitä joka päivä oikeastaan, että
onko henkilö on kivuliaan näköinen, onko tämä kipua, ahdistusta, pelkoa, mitä tämä soppa on. Ja tämä anglosaksinen kirjallisuushan puhuu pitkälle edenneen muistisairaiden tästä sopasta nimellä discomfort, epämukavuus. He ei nimitä sitä kivuksi, kun ei oikein niin kuin tiedä, miten ne tuolla päässä ne hermoradat oikein kulkee. Ja tähän puuttuminen menee sen yksilöllisen elämän kautta ja sen mielihyvän versus ja sen turvallisuuden tunteen. Se on niin kuin se koko paletti ja nakki, johon täytyy puuttua. Ja sen ratkaiseminen tämän kiireen keskellä on niin kuin yksi iso juttu. Ja se on nimenomaan sitä paikallisen johtamisen logistiikkaa. Havaitaan henkilö, jolla on suuremmat tarveet, satsataan häneen joksikun aikaa, mutta et sä voi tehdä niin arjessa, että sä otat yhden ihmisen ja annat tolle. Sähän joudut miettimään sen koko sopan, työntekijöiden koko sopan. Okei, jos toi on pois tästä, kuka tekee tämän, kuka vastaa, miten me tehdään se niin, että se yksi työntekijä ei tule aamulla kello 7 töihin ja lähde kotiin vasta ensi keskiviikkona. Tähän se meidän ongelma. Otetaan vielä yksi kysymys. Tässä on nyt aika niin kuin tiukilla, mutta tässä on tuolle viesti seinälle, niin semmoinen, joka on tähän johtamisen näkökulmasta, niin otetaan se vielä. Ja sitten yhdellä lauseella vastaan. En mä osaa. Nyt täytyy pystyä. Eli Harriet ja Matti totesivat tässä, että asioita järjestävä johtaja ottaa kopin siitä, mistä RAI-luvut kertovat. Onko olemassa prosessit, miten toimitaan ja mitkä ovat ratkaisut, joilla voidaan vaikuttaa siihen, miltä RAI-luvut näyttävät? Tähän tiivis vastaus. Yksi lause on sun. Yksi lause on, ratkaisut löytyy dialogissa, kumppanuudessa. Ne ei ole prosessissa, ne on siinä, ne löytyy sieltä, kun ne otetaan tosissaan ja ryhdytään tekemään sitä asiaa. Ei tarvitse jäädä tuleen makaamaan. Moido.